Taivaallista huomenta. Eikö olekin jännä, miten pyhän päätöksen tehtyäsi, niin koko keho huutaa silleen ei, kun sä tajuat, mitä tuli tehtyä. No, mä en nyt tarkoita mitään elämää suurempaa muutosta tässä, vaan olin luvannut itselleni, että lepään ensin yhden päivän kaikessa rauhassa, koska oli niin urheilullinen päivä. Niin sitten sen jälkeen mä ajattelin, että no niin, tänään voi sitten tehdä koronajumpa ja vaikka mitä muuta kivaa. Ja lähdetään heti aamulla ennen aamukahvia niin pienelle reippailulle. Ja sitten kun mä siitä heräsin, vaikka mä olin nukkunut ihan hyvin, siis mä oon niinku tosi väsynyt siihen, että keho aina, tai mieli mikä onkaan, niin on aina kaikkea hyvää vastaan niin täysin, että se on heti, että ei. Ja sitten mä olin, että no on hiljaa, ja sitten heti vaan vaatteet niskaan ja liikkeelle. Koska en mä edes tiedä, milloin viimeksi mä oon käynyt niin kuin pidemmän kävelylenkin. Mä tarkoitan just jotain palopuroa ja takaisin. Siitähän rupeaa olemaan kohta. No, koronakeissi on nyt ollut tässä aika kauan päällä, joten kyllä siitä kohta 2 kuukautta rupeaa olemaan, että ukko vaan rapistuu. Ilman näitä, siis koronajumpa on ollut siunaus, ilman sitä, niin ei mulla olisi enää mitään. Siis niinku kaikilla mittapuilla mä olen jo fucked niinku kunnollisesti, mutta toiko tulee samaan paikkaan kuin minäkin, ikävä juttu. Mihin mä sitten menen? Olisin halunnut mennä omia teitäni. Meinkin. Niin ilman sitä semmoista jumppaa, mikä mulla oli, niin hitto, nyt olisi kyllä ollut pitkä aikaa täysin liikkumaton massa. Niin sen takia on tämmöistä perusaktiivisuutta yritettyä pitää yllä, vaikka masennus ja alkoholismi syö koko ajan viimeisiä voimarippeitä tässä aika pahaenteisesti. Paskoontuu mies lyhyessä ajassa hyvinkin huonoa jamaan. No, tässä on nyt tää kesäaika sitten oikasta sitä yleiskuntaa vähän parempaan suuntaan. Saa nähdä, että tuleeko musta Suomen huonokuntoisin mies vai saanko mä käännettyä kurssin siihen perusaktiivisuuteen, mikä mulla on ollut niin kuin ylipainosta huolimatta. Että on ollut kuitenkin sitä hyvää meininkiä ja metsäkävelyitä ja rinnekiipeämistä, niin ei musta taida olla siihen enää, kun mä oon näin pannukakku nytten. Tosi huonoks mennyt tää tilanne. Tosi huonoks. Mut on siisti kuunnella lintuja vai mitä? Kuunnellaan yhdessä. Ennä, että tiedättekö vuodenajat, ne vaan vaihtuu tilanteista huolimatta, että sitä mä oon pohtinut, että kyllä se kesäkin sieltä kylmän viileästi tulee ja oikein varmaan toitottaa tyytyväisyydessään sitä, että vihdoinko ihmiskunta jättää meidät rauhaan. No okei, itselläni ei semmoset pelkoskenaariot tietenkään pyörinyt päässä, mutta kyllä mä viime yönä taisin nähdä semmoista unta, että nyt muuhun tarttuu korona ja mä en muista, mikä se eventti oli, missä mä olin uneksinut sen saaneeni, mutta tämmösiä ne on ne mielikuvituksen oikut. Vääjäämättähän se korona sieltä luikertaa joka kotiin. En mä nyt halua noin sanoa, enkä mä halua sitä mieltä olla, mutta sitä mä pelkään kuitenkin. Joten parempi se olisi vaan sanoa, niin on rehellinen itselleen. Tässä pitää olla varovainen. Muistan, että tässä on pieni pätkä piikkilän kaitaa. Sekin on varmaan vähän raapassu mua reiteen joskus. Niin sen takia tullut pikku naarmu. Ja nyt kun ollaan valppaana, niin ei sitä pääse syntymään sitten semmoista
minor inconvenience-luokituksen saanutta naarmua. Ui. Ah, onpa hienon näköistä. Ois pitänyt ottaa kamera. Noi viivat. Fuck yeah. Ja pidennetyt varjot itsestäni. Kaikki löytyy, kaikki visuaalinen tyyli täältä tänä aamuna mukavasti. Se on niin jännä, mitä mun aivot haluaisi sanoa, että taitaa se Petrirannan taru olla lopussa, mutta mä en jotenkin vaan suostu luovuttamaan. Jotenkin on vielä virtaa tämmöiseen pieneen elehtimiseen. Vähän niinku olisi semmoinen jättiläismäinen tyyppi ottanut suurennuslasin ja alkanut kuumentaa mua jo. Mä oon se muurahainen ja mä alan jo skortsaantumaan, tiedättekö? Miksi mä en sano kärtsääntymään? Sehän on aika lailla sukua skortsaantumiselle. Ja sille skortsaantumiselle on tosi hyvää sukua semmoinen peli kuin Scorched Earth, missä tykit ampuivat MIRV-ohjuksia vai mitä? En muista, mutta on alkanut kuitenkin, pahoittelen sivuraiteille ajautumistani, on kuitenkin alkanut skortsaantumaan tässä jo, että selkeästi huomaa, että kroppa on alkanut huononeet tai kun ei oikein, tai mieli, siis mielihän tässä, kyllä mä niin kuin olen pystynyt aina overridea, että puuskuttaa ja on pulla ja sehän ei mua haittaa, mutta kun mieli on niin blank, tai ainoa mitä se osaa tehdä on niin kuin kertoo, miten merkityksetöntä kaikki on ja miksi yrittäisin mitään. Ja se ei oikeastaan ehkä sano merkityksetöntä, mutta se sanoo silleen, että niin monta sataa päivää pitäisi jaksaa tsempata, etän sä ikinä jaksa tsempata. Tai sitten se sanoo, että kun mä oon lähes ilman aamukahvia liikenteeseen ja oikein reippailemaan, niin se mua just nauratti kaikkein eniten siinä, että sit kuuluu vaan, tai se ei ole niinku sana, se on se tunne, kun sä tajut, että sun pitää lähteä aamulenkille, niin sit se on silleen, ei, niin se, siinä vaiheessa joutuu naurahtaa, että hitto saa täijä klisee kyllä. Keksisi jotain uutta, luovempia twistejä näihin asioihin. Mutta semmoinen perusnegatiivisuus, mikä ei niinkään kumpua alitajunnasta sanoina, vaan se tunne, että ei halua tehdä mitään, niin se on semmoinen jäännikuinen klisee jo tässä vaiheessa. Enkä mä siis näitä aamukävelyitä rupea tekemään tai mitään, mutta tänään on semmoinen päivä, että teen koronajumpan varmasti ja aamukävelyn varmasti. Koska jos mä näistä luovun, niin sit mä oon kyllä kohta tosi paskana. Se tapahtuu nopeasti, tiettäkö, kun mä lihon kaksinkertaista vauhtia. Ei ole enää pelkästään suklaat, vaan useiden kaljatölkkejä ja viinapulloja aiheuttavat lisäkalorit tähän kaikkeen. Niin en edes tiedä, onkohan kohti 140 kiloa saatana. Paha enteiseltä näyttää, että nää rupeaa olemaan niitä viimeisiä hetkiä, milloin on vielä suhteellisen mielekästä tarttua tähän liikunnallisuuteen, kun se on vielä tallella. Niin nää rupeaa olemaan näitä viimeisiä hetkiä, että pystyy vielä tekemään jotain. Mut on ollut ihana viileä aamu. Tai siis onhan sitä nyt 170-kin tultu alas, et en mä nyt sitä sano, mutta haluanko mä päästää tilanteen niin pahaksi. Niin. Mut on muuten ihana tämmönen, et voi vielä vetää toppatakissa, mutta jos semmonen kauhean kalsa, voi oikein tämmöisestä säästä mä tykkään, et ois paina vaan +5. Tosi kiva tämmönen aamuisen. Ah. Kohta mä pääsen proteiinijuomalle. Vitsi kun mä en muista Twin Sensei uutta nikkiä, vaikka se sen kertoikin ja korjas, mutta kiitos tosiaan vaan lahjoituksesta, koska tänään en mä varmaan tänään uutta makua testaa, mutta tänään lähtee varmasti mansikat tulille heti kun pääsee himaan ja siitä sitten reippaana uuteen aamuun. Pitää kuitenkin vähän syödä ja niin kuin levätä. Ja sit pitää käydä koronasukelluskin tekemässä lähikaupassa. Niin on mulla kyllä kiireinen aamu tänään, että jumpat ja videot ja kaikki pitää tehdä. Mä en vaan uskalla sitä jumppaa varmaan tehdä ennen 7, niin mulla on vähän siinä semmonen ristiriidan tynkä, että mun kannattaa varmaan ensin käydä kaupassa ja sit äkkiä kuvata se koronajumppa. Silleen se varmaan tullaan tekemään.
Et sinnitellään nyt tässä aamupalan parissa ja heräillään. Syödään vähän brodea ja suklaata ja sit aletaan hommiin. Eilisen videon uppaamisessa kesti helvetin kauan, joten en voi olettaa, että netti olisi ainakaan puolella, niin kannattaa saatana, että kun on selkäkin, niin, tai kannattaa saatana olla niin varhain liikkeellä, ettei se netti siitä merkittävästi huononee ennen kuin ollaan koronat jumpattu. Joo. Yritetään pysyä jossain tällaisessa suunnitelmassa, että musta olisi kiva tehdä se video varhaisemminkin, mutta kun se treenilaite nyt sattuu vähän uikuttamaan, niin ehkä mä en ihan 6 aamulla rupea sitä väkertää sitten. Joo. Mut hei, tämmöstä tähän aamuun, että pitää nyt katsoa kuinka pahasti tässä, minkälaisen kurssin se elämä ottaa, koska vielä sitä olisi ihan kaikki edellytykset oikeasta, kun koen kuitenkin olevani liikunnallinen ylipainosta huolimatta, että ihan hyvin tulee sipsutettua ja ihan hyvin tulee korona jumpattua, niin vielä se olisi ihan mahdollista. Mutta eihän vielä ole edes toukokuukaan ja vasta toukokuussa alkaa kunnon tartuntahuiput saapumaan Suomen muualle tai Hyvinkäälle, niin hyvin varhaista sanoa, että mihin tämä elämänkurssi vielä tässä vie. Ai. Siis kaikki ne niinku päänsisäiset pelot ja semmoset emmä haluut, niin ne on just niitä kliseitä. Ja kateudet ja katkeruudet ja mä en haluais niitä enää. Että toi polvikin vähän vihottelee. En ymmärrä, että miksi vihottelet. Tyhmä polvi, et saa vihoitella. Sä oot kantanut mua näinkin pitkälle. No totta. Jälleen yksi argumentti sen puolesta, että miksi kannattaisi ehkä painoa ruveta alentamaan vammasta. Niin noin kliseiset tunteet, niin ne ei kyllä mua kauheasti motivoi. No nykyään ne lähinnä enää vaan naurattaa, mutta sit kun ne sut niskalenkkiin saa, niin kyllä ne illan huonosti helposti pahentaa. Joo. Mutta hyvä. Tästä on oikein hyvä jatkaa kohti jumppausta ja kauppareissuja, niin palataan taas asiaan jossain muodossa, jossain formaatissa. Se on moro.